Huhhuh, piti taas ahnehtia. Hirveä lasti taas. Hohoja. Koko matka hankas tohon lokasuojaan. Ei oikein meinannut pyörä liikkua. Huhhuh, piti hakea pakettia. Samalla kaupasta vähän virvoketta tietenkin, kun on perstai. Mennään katsoa, mitä täältä kasseista löytyy. Ai että. Huhhuh, johan painaa kassi. Mitäs täällä on? Tomaatti, chili, multaa. Nyt pitää riittää taas vähäksi aikaa. Mihkään näitä saisi jemmaa johkui. Ai ai, täällä on niin ahdasta. Kato. Onhan se jo perkele rikki sekin. En nyt arvas, että se ei ehjänä tuu säilymään. Sitten noita kasvatus. Turvepaloja, mitä noin nyt on nimeltään. Ja vähän tomat siliravin. Johan on pian pussi, ihan onneton pussi. No saatais kyllä 100 litraa. 100 litraa on siinä vähäksi aikaa. No ilmankos siellä on reikä, kun saatana se lokasuoja hankas ton kassinkin ihan puhki. Voi vittu sentään. Ärsyttää tällainen saatana. Ai kun piti ahnehtia taas, piti käydä kaupassa samalla. Ja vielä jäi yksi paketti hakematta, mutta haetaan se aamulla. Pepsiähän pitää laina. Tökkii ja hiko on niin saatanan kuumakin taas täällä. Ai, koville ottaa tää. Raija, mihkään näet saisi jemmaa. Olisiko tuolla hyvä paikka? Ai, kun hengästyy oikein. Läski hengästyy. Ai. Nyt täytyy vähän hengittää rauhallisesti. Ei saa hermostua nyt, vaikka mullat on vähän levinnyt. Ai, tonnehan ne pitäisi laittaa tonne jo. Ai. Mitäs muuta täällä on? Siinä on chilin siemeniä. Chilin siemeniä on siinä. Joo. Tässä on chilin siemeniä. Taas on silin siemeniäkin, on pilvin pimein. Valkosipuli kastiketta. Ihan huvikseen otin tällaisen. Habanero. Sitten pari Snickersit ja sisu ja mynttoni pitää olla aina. Tässä noinkin tonne. Toi otetaan jo pois tuolta. Pillus pizza tulee sieltä silmille, hienosti tulee silmille täältä kaikki. Tämähän on ahdasta täällä taas. Mitäs muuta? Aukee nyt. Uunilenkki oli tarjouksessa melkein euron. Tää on ennen ollut euron tääkin. Olisiko ollut euro 19 senttiä. Nytte, mutta silti oli pakko ottaa, kun on niin halpaa. On niin halpaa! Ranskan perujen kanssa, niin hyvää paskamahan täytettä. Tällaiset oli pienet eväät. Saisiko nää tänne? Täyttä on, niin kuin pitääkin olla. Pitää olla hätävaraa. Hätävara ruokaa pitää olla miljoona. Joo! Nyt täytyy keksiä tolle multasäkille joku kassi. Tosta sen saa, kun paikkaa ton pohjan teipillä. Perkele joo, kun hankas toi eturengas puhkee. Ei mennyt ihan puhkee taas toi kareissa. Ja teipata. Joo, ei tässä muuta. Hyvää viikonloppua kaikille.
näihin ahdistuneisiin tunnelmiin taas. Kauppareissut aina ahdistaa. Siellä on porukkaa. Ei nyt tarvitse onneksi jonotella mitään, mutta... Täällä on kuuma saatana, täällä on kuuma, perkele, täällä on kuuma, hei hei, moikeeta!